No niin, moi. Se on vokaa pelaajatella, moi. Ja kattokaa, mikä meikevä on tossa. Eli kyllä, se on nyt meikä uusi mikrofoni. Ja hei, kamerasta on tulossa kans parempaa laatua. Eli nyt meikäin hommasin ekana tämmösen mikrofonin. Ja eli tämä on tosiaan tämmönen Brode mikrofoni. Ja kohta mennään katsoa vähän tarkemmin hintaa ja sellaista. Ja kuten näette, niin tässä on tämmönen pop-virjoitteli, joka estää kaikkia kovia P-ääniä ja sitten S, niinku pop, ja sitten vaikka sika, niin estää semmosia S ja B-llä alkavia semmosia niinku. No kuitenkin, varmaan tiedätte mitä pop-virjoitteli tekee. Ja joo, tosiaan meikällä on nykyisin tämmönen ja tosiaan tämmönen näkyy nykyisin meikäläisen videoilla. Vähän niinku joku ammattitubettaja. Jep. Ja hei, jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin hei, heitä ihmeitä kanavaa tilaukseen. Ja tykkää videosta ja tosiaan. Ja kavereille, jos et ole vielä sitä tehnyt. Ja joo. Eli meikällä on tosiaan tämmönen pop-virjoitteli tässä kanssa. Ja tää on vielä hopeavälinen. Ja tosiaan tämän mukaan, tai mulla on tässä tämmönen teline, mä voin tähän laittaa kuvan, minkälainen teline virityt mulla on. Ja joo. Ja joo. Tosiaan, tuon meidän minä, jonne mä nyt katson, niin siellä mulla on tää kamera, mutta uusi kamera. Mutta siinä pitää yksi johto vielä hankkia, niin se tulee varmaan ensi viikolla. Elikkä ensi viikolla lähtien meikällä on parempi laatuista tää. Tai ainakin pitäisi olla parempi laatuinen niin kamerakin näihin videoihin, että enää ei ole tämmöstä, mikä tää nyt on tämmönen niin jotakin ihme perunaa katto suomeksi sanottuna. Ja joo, eikä nyt vaihda katsoa, että minkä hintainen tää oli tää mun mikrofoni ja sellaista. No niin, ja täällä ollaan ja tosiaan. Ai niin, mun piti myös hommata tämmönen, piti kans hommata siihen mukaan tämmönen äänikortti, mutta mulla on se alempi versio tuosta, elikkä meikällä löytyy tosiaan tämä versio löytyy tuosta. Tähän Rode mikkiin piti olla tämmönen äänikorttikin. Eikä meikä välillä löytyy tämmönen äänikortti. Ja nyt kun mä puhun, niin se sillä lailla vilkkuu. Tuojivalo vilkkuu mun pöydän alla. Aina kun mä puhun, niin se vilkkuu sillä tosiaan. Ja joo, elikkä sitten meikällä on tosiaan tämä uusi mikki, niin tämä on tästä. Tässä on tämä meikäläisen Rode mikki. Ja joo. Elikkä tää on tämmönen kuin Rode NT1A Complete Voice on Record Soundion Cognitive Studio Mikrofoni. Ja hinta tällä oli noin 180. Ja joo, eikä mä oikeastaan sen kummempaa. Ja laittakaa tosiaan alas kommenttia, että haluaisitko te nähdä semmosen ASMR-video tai tekisinkö jonkun biisin ihan vaan läpällä. Joo, mutta tällainen video tällä kertaa ja toivottavasti tykkäsitte videosta. Heittäkää alas, että millä tää mun ääni kuulostaa, että onko tää parempi tää linkki mitä edellisissä videoissa. Tosiaan viime videossa mulla oli tää webbikameran mikki käytössä, joten se ei vaikuta siihen mitenkään. Mutta kertokaa tosiaan, että minkälainen on tämä ääni, että onko tää hyvä mun edellisiin videoihin. Ja joo, eli tämmösen mun ääni kuulostaa tällä komealla todella mikrofonilla. Ja joo, eikä mä tosiaan muuta, että miettikää olla mitä niitä on tästä mikistä ja äänestä ja sellaista. Joo, ja kyllä. Tosiaan, mitä ilman mua oli asiaa? Niin, heittäkää videoehdotuksia alas tuonne
Mä otan ilomielin vastaan minun ehdotuksia. Ja joo. Meikäläinen tykkää tästä uudesta mikistä. Tää on kyllä aivan loistava. Loistava ja siistin näköinen, kun tää näyttää tosiaan vähän tämmöiselle ammattilaismikille ja sellaista. Joo, nyt se on ensi kertaa. Moi moi! Ai niin, tykkää videossa ja tilaa kanavaa sekä ja myös kanavaa eteenpäin. Nyt se on. Moi moi! Tai pitääkö oikeastaan tätä minun lopetua? Nyt se on. Moi moi! Mr. Ground Shake.